Oikein hyvää huomenta. En mä pitänytkään taukoa. Mä tuijottelin tuossa seinää sen jälkeen, kun mä oon juonut aamukahvin ja tajusin, että mä haluan reagoida johonkin. Ja mä löysin tämmöisen mielenkiintoisen uutisen, missä 3 nuorta haastellaan siitä, että miksi Suomi on vaan 7. onnellisin maa nuorten mielestä. Ainahan puhutaan, että Suomi on maailman onnellisin maa, mutta nuorten mielestä ei. Täällä on jotain ongelmia ja nyt kysytään vähän nuorilta, että mitkä ne ongelmat on. Ja ihan aluksi mä haluan sanoa, että mä uskon tähän täysin. Mä uskon, että suomalaisilla nuorilla ei ole hyvä olla. Tai ainakin iso osa on semmosia, että he ei ole ihan tyytyväisiä siihen, miten täällä eletään. Ja mä luulen, että mulla on tiettyjä mielipiteitä siihen, miksi ei, mutta kuunnellaan ekaksi, mitä nuorilla on sanottavaa. Lähdetään kattoo. Ja jos et ole vielä ottanut kanavaa haltuun, ota kanava haltuun. Se inspiroi mua, se auttaa mua ja mä jaksan tehdä näitä enemmän ja pidempiä. Joten tykkää tästä videosta, kommentoi jotain alle, mihin haluat, että mä reagoin tulevaisuudessa ja tilaa kanava. Kiitos. No niin, elikkäs siinä olisi onnellisimmat maa. Suomi on 1. Tanska, Islanti, Ruotsi, Israel, Hollanti, Norja, Luxemburg, Sveitsi ja Australia. Tässä ei ole mitään yllätyksiä oikeastaan. Islanti on semmoinen maa, missä mä haluaisin käydä. Mä jotenkin näen itseni islantilaisena. Se on tosi siisti maa. En tiedä siitä yhtään sen enempää. Mä oon vaan niinku romantisoinut se omassa päässäni. Ja se vaan vaikuttaa semmoiselta, missä mä haluaisin elää pohjoismaalaisena. Kun ollaan seurattu nyt Ruotsin tilannetta, mä ihmettelen, että se on noinkin ylhäällä. Mutta ehkä se sitten vaan suurimmaksi osaksi nuoret voi siellä suhteellisen hyvin. Jatketaan. Mä mykistin tämän alun ja laitoin siihen oman Liibalaba-musiikin, koska nämä saattaa käyttää kaupallistettua musiikkia. Mä en voi käyttää sitä tubessa, joten kestäkää se. Eli nyt ihan aluksi heiltä kysytään, että mikä tekee heidät onnelliseksi? No, mun perhe ja ystävät. Kyllä, Niin. loistava vastaus. Läheiset, harrastukset ja kaverit, koulukaverit. Hyvä. Joo, on ihan samoilla linjoilla, että läheiset ja kaverit ja harrastukset. Joo, loistava. Mikä heillä kaikilla oli, niin läheiset. Heillä oli niin kuin ihmissuhteita ja mä uskon siihen. Sä voit olla onnellinen yksinkin, on erakkosieluja kyllä olemassa, mutta mä uskon, että se on yksi iso osa sitä, että sä et ole yksinäinen. Sä luot hyviä suhteita, sä pidät kiinni niistä suhteista, mikäli se on susta itsestä kiinni. Ihmiset on nykyään, niitä jopa kannustetaan niin kuin heittämään kaverinsa menemään, jos on semmoinen kaveri, mikä ei kohtaa arvojensa kanssa, vaikka olisi poliittisesti eri mieltä. Ja se on niin toksista, koska pidä kiinni sun kavereista, pidä varsinkin lapsuuden kavereista kiinni, he tuntevat sun parhaiten. Mulla on edelleen samat kaverit kuin mulla oli 7-vuotiaasta, ihan lapsesta asti. Ja se on yksi suurimpia rikkauksia elämässä. Ne kaverit on sulle kuin perheenjäseniä. Ja mä oon aina avoin uusille kaverisuhteille myös. Ja se on niin kuin läpi elämän sun pitää olla avoin. Moni pistää itsensä lukkoon ja jää siihen tiettyyn porukkaan, mutta luo uusia suhteita. Tämä maailma on oikeasti aika iso. Koko ajan puhutaan mediassa paljon nuorten pahoinvoinnista, niin ootteko te huomannut, että Mielenkiintoinen tämä, että se on Liettua, se on Israel 2. Sen jälkeen Serbia, Islanti, Tanska, Luxemburg, Suomi on vasta 7. Tämä on kyllä erikoinen, että nuoret on tätä mieltä. Ja Liettua on 1, aika randomi tuolta. Mä oon ollut Liettuas. Mikäs siellä ollessa? En tiedä maasta sen enempää hirveästi, mutta siellä olen käynyt. paljon nuorten pahoinvoinnista, niin ootteko te huomannut, että jotenkin nuoret voisivat pahoin? No, oon huomannut, että ehkä johtuu siitä, että on niin paljon niinku stressiä koulusta ja maailmantilanteesta ja näin. Joo, media pelottelee hirveästi. Jos te menette katsoa, vaikka käytte hakemassa lähikaupasta ruokaa, näette ne lehtiotsikot siellä, niin se on aina joku pelotteluotsikko. Uusi tauti siellä, uusi tauti täällä, tästä saat taudin, täällä sota, nyt ne hyökkää tänne, tuolla pommitettiin. On jatkuvasti tämmöisiä uutisia. Ja mä kannustan kaikkia, ei nuoria pelkästään, vaan myös vanhoja poistamaan nämä Iltalehti, Ilta-Sanomat sovellukset puhelimestanne. Ottakaa se tapa pois, että luette joka päivä aamulla uutisia, koska ne pelottelee teitä. Se on aika vapauttavaa, kun pääsee irti tästä. Mä tein tämän pari vuotta sitten ja mä tiedän vähemmän maailman menosta. Mä teen tietoisen valinnan aina joskus iltasi, että mä vähän katson, missä maailma menee. Mutta mä en halua aloittaa päivänä sillä, että mua pelotellaan. Puhuja henkilöstä henkilöä. Ja sitten missä päin asuu, musta tuntuu, että kaupungissa sit se saattaa olla enemmän sit semmoista, että on just tämmöisiä, että stressiä tulee paljon enemmän ja sitten perhe-elämää ja työelämä vaikuttaa sitten kaikenlaista. Saattaa tulla liian paljon asioita samaan aikaan. Niin. Joo, Daniel puhuu ihan totta. Suurkaupungit on myrkkyä meille oikeasti mielelle. Mä en ymmärrä sitä, että nuoret muuttaa pois kotikaupungistaan. Ymmärrän sen opiskelun kannalta, mutta
siinä on myös jotain trendikästä. Esimerkiksi mä asun Salossa, tää on pieni kaupunki, tää on oikeasti todella jees. Täällä on kaikki mitä tarvii ja Turku-Helsinki on hyvin lähellä. Mutta täällä nuoret on sellaisia, että kun he täyttävät 18, se ensimmäinen etappi on yleensä Turku, koska täällä ei ole mitään. Ja mä haluaisin aina kysyä nuorilta, että mikä se mitään on. Te menette sinne opiskelemaan, te ryyppäätte, te biletätte. Jos jotain Turussa on, niin siellä on parempi yöelämä. Mutta kun te tuutte vanhemmaksi, te huomaatte, että se ei ole mitään elämää. Te haluatte luoda perheen, te haluatte saada lapsia ja se arki on sitä onnellisuutta. Ja mä uskon siihen, että arki onnistuu parhaiten pienemmissä kaupungeissa. Suurien kaupunkien ongelma on myös se varallisuusero, joka näkyy siellä. Siellä on semmoinen suorituspaine, että sun pitää uralla edetä sekä naisille että miehille. Sun pitää edetä, tehdä enemmän rahaa. Ja sä näet niitä menestyneitä ihmisiä, jotka elää esimerkiksi Helsingin keskustassa, kun pyörii, niin sulla tulee todella köyhä olo. Siellä on ihmisiä, ajaa hienoilla autoilla, siellä on liikkeitä, missä on ovenvartijat ja puku päällä. Ja se ei ole mulle ollenkaan paikka. Mä en halua edes olla osa sitä. Jos mulla olisi paljon rahaa, niin mä en olisi siellä päinkään. Ylikuormittautuu sit siinä. Joo, sama. Nuorilla on aika paljon paineita nykyään kaikesta. Niin. No jos ajatellaan nyt taas Mikä erikoinen kuva toi oli. Mutta joo, kaikilla oli hyvä vastaus ja kaikilla oli vähän samanlainen vastaus, että nuorilla on paineita, stressiä. Onko se oikein? Onko se oikein, että meidän nuorille asetetaan tämmöisiä paineita? Nuoret kokee sen, että heidän sekä naisten että miesten tulee opiskella itsensä mahdollisimman korkealle, jotta he saa hyvän uran. Ja he vertailee itseänsä muihin nuoriin. Ja se on hyvin toksista. Jos sä oot sitä mieltä, että sä oot onnellinen pelkästään sillä, että sä oot vaikka rakennusmies, sähkömies, se on todella hyvä. Me tarvitaan kipeästi rakennusmiehiä, rekkamiehiä, me tarvitaan siivoojia, me tarvitaan kaikkia näitä. Ja ne on kaikki arvokkaita ammatteja. Niillä sä teet leipäsi ja se arki on se onnellisuus. Sun läheiset on se onnellisuus ja sun perhe on se onnellisuus. Sillä ei ole mitään merkitystä, millä sä tuot sen leivä sinne pöytään. Kunhan se on siedettävää, kunhan sä tykkäät siitä, kukaan ei hengitä sun niskaa jatkuvasti ja vaadi sulta koko ajan enemmän ja enemmän. Vaan sä teet sun leipäsi, sä ansaitset sun leipäsi ja sit se arki tuo sen onnellisuuden. Mutta nykyään pidetään sitä, että jos sä menet amikseen, jos sä valitset vaikka putkimiehen alan tai jotain tämmöistä, niin se on vähempi arvoinen kuin että sä menet lukioon, sen jälkeen korkeakouluun, yliopistoon. Ja loppujen lopuksi, kuinka moni näistä niin kuin löytää sen onnellisuuden, kuinka moni saa semmoisen oikeasti kova palkkaisen työn, uran, en tiedä. Koska mä uskon siihen, että naiset rakastaa sitä, että heillä on lapsia, he hoitavat lapsia kotona, ja että mies rakastaa sitä, että hän pystyy turvaamaan perheensä. Nykyajan yhteiskunnassahan se on tosi vaikeaa. Meillä on kaikki älyttömän kallista. Joutuu usein olemaan molemmat töissä. Sen mä ymmärrän ihan täysin. Tämä yhteiskunta on hankala tällä hetkellä meille ja täysin luonnoton. Kohtaisesti, niin mitkä asiat sitten voivat estää onnellisuutta? Hyvä kysymys. No, stressi ylipäätään. Ihan totta. Ja voi estää onnellisuutta. No, se, että ei pääse tekemään sitä, mitä haluaa. Hyvä vastaus. Niin sitten tekemään sitä, mitä sä haluat. Ei ainoastaan estetä, vaan myös niin kuin joku haluaa olla maalari. Joku haluaa olla siivooja, mutta sitä pidetään vähempiarvoisena. Sitä katsotaan vähän silleen sivusilmällä, että sä niin kuin, mitä sä meinaat niin kuin rupeat tekemään. Miten sä meinaat niin kuin edetä. Niin siinä kohtaa, jos sä tunnistat itsesi tässä tilanteessa, jos sä tunnistat olevasi tässä tilanteessa, niin jos joku sulta kysyy näin, niin katso sitä itsevarmana silmiin ja sano, että ei mitään. Koska sä oot löytänyt sen onnellisuuden. Sulla on muutakin elämää kuin se työ. Onko tällaista tapahtunut? Sehän riippuu ihan siitä, että jos on esimerkiksi sairas tai sitten voi huonosti, ei päästä tekemään. Hyvä pieni kommentti. Ihan sama kuinka paljon sulla on rahaa, sä oot monimiljonääri, tehnyt hirveän uran, sun lähtee terveys, sä oot ylipainoinen, ei olekaan enää niin kiva. Jos sun terveys lähtee, mä tiedän, että on tilanteita, että sä et voi sille mitään, se on todella, se on onnettomuutta. Mutta sit ihminen oppii sen kanssa elämään, koska hän tietää, että hän ei itse pysty siihen vaikuttamaan. Mutta jos sä oot siihen itse pystynyt vaikuttaa, sä oot uhrannut sun terveyden sun uran eteen, niin sä tiedostat sen aina. Tai sitten jos tämmöinen, että kouluasiat ei mene hyvin, niin sit sä pääset tekemään mitä sä haluat. Kovat koulupaineet. Joo, stressi just ja just, että jos meneekin vähän
huonommin joku koulujuttu, niin sit se tuottaa enemmän stressiä lisää just se. Onko rahalla merkitystä? Joo, on kyllä. Et yksin asuvana opiskelijana miettii kyllä aika paljon sitä rahatilannetta. Onko rahalla merkitystä? On sillä merkitystä, mutta se ei ole avain onnellisuuteen. Ja niin kuin hänkin vastaa, häntä vaan häiritsee se, että on tosi vaikea asua, eli hän ei ole taloudellisesti sellaisessa tilanteessa, että hänellä olisi turvallinen olla. Että kun sä pääset siihen tilanteeseen, että sä saat leivän pöytään, sä pystyt maksamaan sun vuokrat, sä pystyt elättämään sun lapset, sit raha on tehnyt tehtävänsä. Ja kaikki sen päälle on ekstra, mutta siinä kohtaa sitä rahaa ei enää vaadita enempää onnellisuuteen. Mitä sä sanot rahasta? No rahasta on aika paljon merkitystä siitä, että no mitä sä pystyt tehdä vapaa-ajalla, mitä et. Se on toinen pointti, hyvä pointti. Joo, on sillä mun mielestä tosi iso merkitys. No onko teillä niinku arviota siihen? Joo, niin se voisi, he sanoo sen hyvin, että sillä on iso merkitys, ja mä oon täysin samaa mieltä. Jos sä haluat viettää illanistujaisia, jos sä haluat mennä vaikka istumaan viinilasillisille kavereiden kanssa, se maksaa ihan älyttömästi nykyään. Jos sä haluat mennä ravintolaan hyvää ruokaa syömään, se maksaa ihan älyttömästi nykyään. Harrastukset maksaa ihan älyttömästi, kaikki maksaa. Mutta jos sä oot siinä tilanteessa, että se ei haittaa, se ei sua kaada kuukausittain, että sä käyt muutaman kerran istumassa iltaa, pelaamassa hohtogolfia, keilausta tai jotain tämmöistä hauskaa porukassa, niin se riittää. Se oikeasti riittää. Että kun Suomi on vasta, no en mä tiedä 7, mutta kuitenkin nyt 7 nuorten osalta tässä barometrissa, niin mikä siihen nyt voisi sitten olla syynä, että me nyt... Se, että Suomi on 7, mä en tiedä kuinka monta maata tässä on sitten ollut, onko tässä kaikki maailman maat, koska niitä on sitten valtava määrä, niin ei tämä ole ollenkaan huono. Tilanne ei ole huono, mutta se voisi olla vielä parempi. Ja mä uskon, että tästä ykkönenkään ei ole täysin tyytyväinen, ja se on ihan sanomattakin selvää. Tästä ei ole kukaan tyytyväinen. Nuoret eivät ole tyytyväisiä. Ei olla siellä ykkösenä, niin kuin maana ollaan kyllä onnellisissa ykkösenä, mutta ei nuorten osalta. No varmaan nuorten mielenterveysongelmat, kun on niin vaikea niin kuin saada sitä apua. Niin se. Sanoisin, että joo, se sosiaalinen. Ja toi nuorten mielenterveysongelmat on semmoinen homma, että okei, on vaikea saada apua, mutta miksi meillä on niin valtavasti mielenterveysongelmia? Meidän pitäisi iskeä sinne juurisyyyn, ja mä uskon, että se on hyvin yksinkertaisesti liikkumattomuus, huono ruokavalio, huonot ohjeet ruokavaliolle, huonot ohjeet elämäntavoille ja sitten stressi. Sitä stressi, mistä kaikki he puhuu, just paine opiskeluun, uran luomiseen. Siellä. Ja jos tällaiset korjattaisiin, näitä saataisiin luonnollisempaan suuntaan, niin ei olisi enää niin paljon mielenterveysongelmia, jolloin mielenterveyspalvelut ei myöskään kuormittuisi niin kovin. Että tätä voi lähteä kahdelta kantilta, joko ihan älyttömästi apua nuorille, mikä on mun mielestä se tyhmempi tapa, koska meillä on edelleen paljon nuoria silloin, kenellä on mielenterveysongelma. Tai sitten ruvetaan oikeasti auttamaan ja etsimään juurisyitä niille ongelmille. Ja mun mielestä se on se, mihin suuntaan meidän pitäisi mennä. Media saattaa vaikuttaa myös tähän siihen, että valtavasti on onnellisia. Onko se raaka? Hyvä, että siinä on MTV-haastattelu ja hän sanoo suoraan, Daniel on aika boss. Hän sanoo suoraan siinä, että media vaikuttaa. Hän sanoo tuolla kylmällä katseellaan, katsoo silmiä. Te olette osallisena tähän. Mun mielestä toi on boss move. Hyvä Daniel. Maailma se somemaailma sitten. No riippuen, en ole itse kokenut semmoista mitään raakaa sosiaalisessa mediassa, mutta jotkut sitten saavat kokea sitä vähän raaempaa sieltä. Kyllä. Mikä sitä saa sitten vaikuttaa sun omaan mielialaan. Miten? Some on raakaa ja some on täynnä oikeasti tyhmiä ihmisiä. Mä en hirveästi halua levittää semmoista sanomaa, että on tyhmiä ihmisiä, mutta niitä on olemassa paljon ja ne pesii tuolla naamattomina, nimettöminä somessa. Tästä saisi niin kuin enemmän nuorten maan. No, enemmän niin kuin annettaisiin nuorille sitä sananvaltaa ja otettaisiin niin kuin just huomioon nuorten mielipiteet. Sekin, mutta nuorten mielipiteet ei ole välttämättä aina ne fiksuimmat. Nuoret ei osaa katsoa sitä ongelmaa samalla tavalla kuin esimerkiksi kolmannesta persoonasta joku muu. Nuoret ehkä, he eivät ymmärrä sitä, että tämä koulu, opiskelu ei ole välttämättä se tie, mihin heidän aina kannattaa mennä, ja sieltä ei löydy se onnellisuus ja se hirveä uran luominen. He ei välttämättä sitä näe. Jollakin saattaa riittää joku tietty tilanne, hän olisi maailman onnellisin, mutta kun ympärillä asetetaan niitä paineita, odotuksia, niin se on tosi vaikea tilanne.
Mutta toki nuoria pitää kuunnella. Toki. Kyllä he pystyy parhaiten sanoa, että mikä tekee heidät onnelliseksi, ei ketään muu. Mutta yksinään ei pelkästään kuunnella nuoria, vaan katsotaan myös asiaa vähän sivusta. No, se nuorten mielipiteet, mutta sitten olisi niinku joku... Mä stoppaan siihen, että toi musiikki ei haittaa mun videon tekoa. Mutta joo, heillä oli hyviä ajatuksia, tosi fiksuja nuoria. Mä tykkäsin kaikista heidän vastauksista ja sieltä ne tuli oikeastaan. Ja siis mitä me voidaan kiteyttää, tämä on se, että se stressi ja se paine, mikä nuorille annetaan tällä hetkellä, ne on ne ongelmat. Jos me yksinkertaistaisiin tätä niin kuin suuntaa, mihin nuoria kannustetaan, arvostettaisiin enemmän tavallisia töitä, tavallisia duunareita. Meidän pitäisi oikeasti lähteä arvostamaan niitä, koska mitä jos niitä ei olisi? Jengi ei ikinä muista sitä. Mitä jos meillä ei olisi siivoojia? Eihän tämä yhteiskunta toimisi ollenkaan. Mulla ei mitään muuta kuin kunnioitusta siivoja kohtaan. Mä oon tehnyt siivojan työtä parisen vuotta ja se on kovaa duunia. Se on kovaa duunia, se on hyvää duunia, sä saat siitä liikuntaa ihan älyttömästi ja se on ihan äärimmäisen tärkeää työtä. Kaikki niin kuin tämmöiset duunarihommat on tärkeitä ja meidän pitäisi enemmän arvostaa niitä. Sellainen reagointi. Joo, ei oikeastaan yllättänyt nuorten vastaukset. Vähän yllätti se, että kuinka hienosti he on osannut niitä ajatella. Näki selkeästi, että he on ajatellut näitä asioita. En mä väitä, että nuoret olisivat niin tyhmiä, etteikö he pystyisi ajattelemaan, mutta se on näköjään ollut heidän mielen päällä ja hekin yrittää niin kuin päässään keksiä ratkaisuja, että miten tässä nyt pitäisi mennä. Mä toivon, että nuoret herää tähän hommaan, että jos teillä on semmoinen olo, että hei, en mä halua opiskella. En mä halua mennä tuohon suuntaan, mun riittää tämä. Niin menkää, tehkää näitä duuneja. Tää on teidän elämä, te itse määräätte mitä te teette. Ja jos joku haluaa mennä yliopistoon tai jonnekin, niin menkää. Se on sitten teidän suunta. Mä oon tehnyt ihan älyttömästi huonoja valintoja, kun mä olin nuori. Mä tein jatkuvasti huonoja valintoja. Nyt kun mä oon 30, niin tuntuu, että mä alan tekemään vasta niitä valintoja, joita mun olisi pitänyt tehdä 10 vuotta sitten. Mutta mä väitän, että osa syy mun huonoihin valintoihin oli ympäriltä tuleva paine. Mä olin ihan hukassa. Mun halut vei eri suuntaan, mihin paine vei, ja kannustukset muilta. Joten nuoret, uskokaa itseenne. Menkää sinne, mihin teidän kutsumus on. Ihan sama, mikä se on. Te olette jokainen ihan älyttömän fiksu yksilö. Te pärjäätte ihan missä vaan, kun te vaan laitatte effortin sinne. On se sitten korkeakoulutus tai kova duuni. Tehkää se. Jos te haluatte yrittäjäksi, kokeilkaa. Me eletään täällä vaan kerran, joten mitä te hävitte siinä? Ja epäonnistumisia tulee jatkuvasti. Mä oon epäonnistunut elämässäni jatkuvasti ja mä epäonnistun edelleen. Mut yrittäkää. Mut näin. Kiitos kaikille kun katsoi tämän videon ja jälleen kerran muistutan, ota kanava haltuun. Ensi kertaan. Kiitos.